kaikille. Jumalan rauha sinne. Joo. Kiitos Jeesus rakas. Otellaan vähän, että tulee katsojille paikalle. Kiitos Jeesus rakas. No niin, rauhaa. Siunausta Ouluun myös. Onko Herra ollut hyvä teille? Amen. Joo. Joo, varmasti. Joo. Joo, aletaan vaan soittamaan tässä. Kiitos Jeesus. Laulelle. Joo, amen. Joo, nyt lauletaan Jeesukselle. Jeesus auta. Jeesus pelasta. Jeesus auta. Se tarkoittaa Hoosiana. Daavidin poika, Jeesus oli Daavidin poika. Kiitetty olkoon hän. Jeesus haluaa tulla ei vain näin adventtina ja jouluna, vaan kaikkina aikoina meidän sydämiimme ja tuoda elämään. Amen. Jeesuksen nimessä. Maanpäällinen Israelin kuningas. Se oli väärä ajatus ja monet pettyvät siihen.
Kyllä. Mutta hän tuli niinku taivasten valtakunnan kuninkaana tuomaan pelastuksen ihmisten sydämiin. Joo, joo. Kyllä Jeesus vielä tulee kuningasten kuninkaanakin Jerusalemiin. Mutta sen aika ei ollut silloin vielä. Joo, joo, joo. Nyt on pelastuksen aika ja arvotalousajan viimeiset hetket menossa. Joo, vielä kerkee tää pelastuksen laiva. Aamen. Nopeasti hyppää kyyti. Jeesuksen nimessä. Kiitos Jumala. Joo, vielä kerkee pelastuksen. Pelastuksen laivaan. Aamen. Täytyy hyppää. Joo. Joo. Laataanko toinenkin laulu? Laulitaan vielä toinenkin Jeesuksesta. Tää kertoo, kuinka Jeesus kohtasi sairaita tiellä ja auttoi heikkoja ja pelasti ja vapautti syntisiä. Niin tänäkin päivänä Jeesus tekee ihan samoja asioita. Sama voima on Herran, sama kuin ennenkin. Kun hän vaelsi kerran tiellä Israelin. Mistä se otetaan? Otetaan D-stä vaan. Demon. Mistäs me ollaan edes otettu tää? Valtavoima ja herraus. Karitsalle. Halleluja. Kuolon voittajan kuolema. Hänellä on. Sen jälkeen jatketaan rukouksella. Rukoillaan kaikkien rukousaiheiden puolesta ja myös teidän puolesta. Ja rukoillaan koko tämän Suomen maan puolesta. Tarja, ole hyvä. Siunausta. Ota. Pientä teknistä järjestelmää.
lukee. No niin, tässä jo kuultiin mahtavaa laulua, että valta ja voima ja kirkkaus on Jeesuksella. Hänelle se kuuluu kaikki. Kaikki kunnia ja kaikki ylistys kuuluu taivaan Jumalalle. Mä voisin otsikoida tämän illan puheen opetukseen, että syö hyvin ja harjoita itseäsi. Oletko syönyt tänään hyvin? Mm. Tänä päivänä puhutaan terveellisestä ravinnosta paljonkin ja on kaiken näköistä vegeruokaa ja ravintolisia ja vitamiinipillereitä ja syö sitä ja syö tätä, niin sitten syöt oikein. Ja mikä on tietysti ihan hyvä ja oikea, että me syödään terveellisesti. Ja pidetään huolta niin kuin tästä kehostamme. Itse asiassa meidän ruumis on Pyhän Hengen temppeli. Et kyllä Raamattukin kehottaa pitämään huolta siitä Pyhän Hengen temppelistä. Ei meillä ole lupaa niin kuin turmella sitä millään tavalla, ei edes huonolla ravinnolla tai liikkumattomuudella. No, mehän sitten ravitaan myöskin meidän sielua. Kulttuuri, taide, musiikki, kaikki kaunis, se ravitsee meidän sielua. Ja sekin on ihan hyvä. Kyllä meidän sielukin tarvitsee ravintoa. Mutta sitten meidän henkikin tarvitsee ravintoa, sitäkään ei pidä unohtaa. Ihminen on tämmöinen kolminaisuus. Henki, sielu ja ruumis ja kaikki ne osat ihmisestä niin tarvitsee ravintoa ja huolenpitoa. Ja Jumala on luonut meidät tämmöiseksi kolminaisuudeksi. Ja eikä Jumala itse asiassa katsele meitä sillä tavalla, että siellä on henki ja sielu ja ruumis, vaan hän näkee meidät niin kuin kokonaisuutena. Mutta näihin kahteen edelliseen sieluun ja ruumiseen me helposti panostetaan niihin ja keskitytään niihin. Mutta on tärkeää keskittyä myös siihen meidän hengen ravintoon, että meidän henki voi hyvin. Silloin me voidaan kaikilla tapaa hyvin. Ottaisin tähän yhden Raamatun kohdan ensimmäisestä Timoteus-kirjeestä, luku 4. 1 Tim, luku 4. Ja siitä jakeen 7 loppuosasta, niin jakeen 8 loppuun. Täällä sanotaan, että harjoita itseäsi Jumalan pelkoon. Sillä ruumiin harjoittamisesta on hyötyä vain vähän, mutta Jumalan pelosta on hyötyä kaikkeen, koska siihen liittyy lupaus sekä nykyisestä että tulevasta elämästä. Tässä puhutaan niin kuin harjoittamisesta. Harjoita itseäsi Jumalan pelkoon ja siinä puhutaan ruumiin harjoittamisesta. Sanotaan, että siitä on hyötyä vain vähän. Siitä on hyötyä, mutta siinä ei ole kaikki. Siitä on hyötyä vähän. Mutta Jumalan pelosta sanotaan, että siitä on hyötyä kaikkeen. Jos meillä on sellainen terve Jumalan pelko, niin siitä hyötyy meidän koko olemus, meidän koko elämä. Koska siinä on siunaus. No mitä sitten on se Jumalan pelko, johon meidän tulisi itseämme harjoittaa? Et se Jumalan pelkokin on sellainen asia, että se ei ole niinku välttämättä niinku itsestään selvää, vaan Raamattu sanoo, että harjoita itseäsi siihen. Timoteus-kirjeessä, niin tämähän on Paavalihan kirjoitti tämän Timoteukselle. Tämä alkaa näin, että Paavali, Kristuksen Jeesuksen apostoli, Jumalan, meidän pelastajamme ja Kristuksen Jeesuksen, meidän toivomme käskystä Timoteukselle, oikealle pojalleni uskossa. Sitten hän toivottaa Timoteukselle armo, laupeus ja rauha isältä Jumalalta ja Kristukselta Jeesukselta, meidän Herraltamme. Eli Paavali kirjoitti tämän kirjan niin kuin tämän hengelliselle pojalleen. Paavali oli varmaan jo vähän iäkäs tässä vaiheessa ja Timoteus oli sellainen nuorempi, vähän niin kuin oppipoika hänen rinnallaan. Ja Paavali halusi niin kuin opastaa Timoteusta Jumalan tiellä eteenpäin ja menestykseen. Ja siksi Paavali sanoi Timoteukselle, että harjoita itseäsi Jumalan pelkoon. No Jumalan pelko, mitä se on? Mä ainakin ymmärtäisin sen niin, että
että se on sellaista kunnioittavaa pelkoa. Se on ihan eri asia, kun me pelätään jotain koronaan sairastumista tai pimeää tai onnettomuuksi tai jotain muuta sellaista, joka on siis todella niin kuin pelottavia asioita. Mutta Jumalan pelko on sellaista kunnioittavaa pelkoa. Amen. Sellaista myönteistä pelkoa. Sellaista, että me koetaan itsemme kuitenkin niin kuin Jumalan yhteydessä turvalliseksi. Mutta me kunnioitamme Jumalaa. Me ei puhutella Jumalaa niin kuin ketä tahansa. Jos me mennään vaikka tapaamaan jotakin arvohenkilöä, vaikka presidenttiä tai semmoista henkilöä, niin ei me puhutella häntä ihan miten tahansa, vaan me puhutellaan kunnioittavasti. Me voidaan taivaan isälle puhua niin kuin isälle ja läheiselle ja kuitenkin suhtautua häneen kunnioittavasti. Jumalan pelko on myös pahan vihaamista. Jumalan pelko suojaa meitä synniltä ja kaikelta semmoiselta valheelta ja niin kuin semmoiseen huonon elämään vajoamiselta. Koska meillä on mielessä se, että mä haluan niin kuin elää Jumalalle mieleksi. Mä en halua pahoittaa Jumalan mieltä sillä, että mä teen semmoista elän hänen tahtonsa vastaisesti. Tämä sana sanoo, että Jumalan pelosta on hyötyä kaikkeen, koska siihen sisältyy lupaus. Lupaus mistä? Lupaus sekä nykyisestä että tulevasta elämästä. Jumala lupaa meille sen iankaikkisen elämän, joka meillä itse asiassa on jo meissä, jos meillä on usko Jeesukseen. Ja se iankaikkinen elämä siellä Jeesuksen luona iankaikkisuudessa. Mutta sillä on lupaus myös nykyisen elämään. Tähän elämään, mitä me nyt eletään, joka päivä, ihan arkielämässä. Niin Jumalan pelosta, siitä on lupaus myös tähän elämään. Koska siitä tulee siunaus myös tähän ajalliseen elämään. Olen paljon kokenut sitä, että kuinka Jumalan kunnioitus ja se, että mä elän Jumalan tahdon mukaan ja pyrin niin kuin elämään lähellä Jeesusta, niin siitä on siunaus. Ihan joka päivä se elämään. Sana sanoo, että kätke sana sydämeesi. Se on tuolla psalmissa 119. Psalmi 119 ja 11. Olen kätkenyt sanasi sydämeeni, etten tekisi syntiä sinua vastaan. Kun meillä on Jumalan sana sydämessä, me ollaan niin kuin syöty sitä Jumalan sanaa. Se on meidän ravinto. Kun me syödään sitä sanaa, niin me kätketään sitä sanaa sisimpäämme. Ja se sana tekee työtä meissä. Ja samalla se suojaa meitä syntiä vastaan. Sana on annettu meille ravinnoksi. Ja se ravinto, millä me niin kuin itseämme ravitsemme, niin sehän ratkaisee tosi paljon. Ihan tässä fyysisessä olemuksessa, jos me syödään roskaruokaa jatkuvasti, niin meidän fyysinen olemus alkaa voida huonosti. Tai jos me jätetään syömättä, niin se voi huonosti. On sellaisia tilanteita, että voi olla sairautta tai jotain muuta tilannetta, että ruoka ei maistu. Eikä haluaisi syödä mitään. Mä oon nähnyt sellaisia ihmisiä, joille ruoka ei maistu, niin se on aika ikävän olosta, kun pitää niin kuin pakottaa itsensä syömään, kun tietää, että pakkohan se on jotain syödäkin. Ja siksi me tarvitaan myös sellaista ruokahalua. Me voidaan pyytää, että Jumala antaa meille ruokahalua. Syödä hengellistä ruokaa. Syödä sitä sanaa itsemme. Lukea sitä ja ruokkia sillä meidän henkeä. Ja se, millä me niinku ruokitaan itseämme, mitä me niinku syödään, niin se vaikuttaa. Niinku joku sanoi, että mitä sä laitat siihen systeemiin sisälle, niin sitä sieltä tulee ulos. Ja näinhän se menee. Mä olen joskus käyttänyt sellaista vertausta, että jos mulla on kaksi vaikka kasvia. Meillä on tässä, näkyykö toi nyt sinne kameraan, toi kasvi tuossa. Niin, jos meillä on kaksi kasvia, huonekasvia, ja toista me lannotetaan ja kastellaan ja suihkutellaan ja pidetään siitä hyvää huolta, niin se menestyy. Mutta jos meillä on toinen kasvi,
jota me ei huoleta ollenkaan. Ei anneta sille vettä, eikä ravintoa, eikä jätetä siihen oman onnensa nojaan. Ja aikaa myöden se lakastuu. Ne voi olla vähän aikaa ihan samannäköisiä, mutta sitten aikaa myöden käy ilmi, että se joka on jätetty ilman kastelua, ilman ravinteita, niin se kuolee. Ensin se alkaa luopahtamaan, se näkyy, että se voi huonosti, ja aikaa myöden niin siltä sammuu elämä lopulta. Ja näissä on myös hengellisen ravinnon kanssa. Me tarvitaan sitä ravintoa. Ja meissä on myös se lihallinen puoli, se vanha Aatu ja se hengellinen puoli. Siinäkin, jos me riippuu siitä, kumpaan me ruokitaan, niin se voi hyvin. Jos me ruokitaan sitä meidän lihallista puolta ja se meidän liha saa niin kuin elää koko ajan itselleen ja täytetään vaan sen vanhan Aatun tarpeita. Meillä voi olla ylpeyttä ja katkeruutta ja me niin kuin eletään itsellemme ja itsekkäästi. Niin silloin se vanha Aatu kukoistaa. Kun Jumala haluaisi, että me ruokitaan sitä Jeesuksen elämää meissä, niin silloin se kukoistaa. Jeesus on se meidän ravinto. Jeesus on lähde kaikkeen. Me voidaan rukouksin ja sanan avulla niin kuin pitää yllä sitä elämää, minkä Herra on meihin antanut. Tämä Raamattu on ihmeellinen kirja. Jumala on antanut tämän meille niin kuin ravinnoksi ja elämänlähteeksi ja oppaaksi. Monissa maissa, kun vainotaan uskovia, niin vaikka heillä saattaa olla puute ruuasta ja ihan jokapäiväisen elämän tarpeesta, niin sittenkin kun he kysytään, että mitä he tarvitsisivat, niin he haluavat Raamattuja. He haluavat Raamattuja. Koska se on heille se elinehto, että he pysyvät hengellisesti elossa. Joskus nuorena, kun mä tulin uskoon 16-vuotiaana, niin mun uskovainen täti antoi mulle hyvän ohjeen. Hän sanoi, että lue ainakin yksi luku päivässä niin kuin Raamattua. Yksi luku Raamattua aina joka päivä. Ja se oli semmoinen ohje, mitä mä aloin noudattaa. Mä olin siihen aikaan lukiossa ja läksyjä oli ihan riittävästi, mutta mä päätin, että mä luen aina Raamatusta sen luvun ensin, ennen kuin mä otan ne läksykirjat esiin. Koska mä ajattelin, että sitten kun mä olen läksyt lukenut, sitten jo ilta pitkällä ja eikä välttämättä enää jaksa keskittyä Raamattuun. Niin mä valitsin sen, että luen ensin sanaa. Ja musta, että se on ollut yksi semmoinen tärkeä pointti, että mä oon saanut niin kuin hengellisesti pysyä virkeänä. Ja nuorena varsinkin kannattaa niin kuin syödä sanaa, koska silloin se jää mieleen, se jää myös muistiin. Silloin on vielä muisti hyvä ja paljon siitä ajasta, kun mä nuorena luin Raamattua, niin paljon siitä ajasta niin kuin mulla on jäänyt mieleen Raamatun sanaa. Joyce Meyer on sanonut muun muassa semmoisen viisauden, että saat sanasta sen verran, kun panostat siihen. Se, mitä me saadaan sanasta itsellemme omaan elämään, me saadaan sen verran, mitä me siihen panostetaan. Eli minkä verran me panostetaan sanan lukemiseen, sanan tutkimiseen, niin paljon se sana vaikuttaa meidän elämässä. Se oli mulle aika herättävä lause, kun mä tämän luin, että niin todella, jos mä en panosta sanaan, niin en mä siitä silloin saakka mitään irti. Ja jossain vaiheessa tässä vuosia sitten mä tein semmoisen päätöksen, että mä haluan antaa parhaan osan ajastani Jumalalle. Eli aamun. Aamun ennen kuin mä lähden mihinkään päivän toimiin, ja mä olin silloin vielä työelämässä, niin vaikka oli se töihin lähtö aamulla, niin mä niinku sit vaan heräsin sen verran aikaisemmin, että mulla jäi aikaa lukea sanaa ja rukoilla ja ammentaa niin kuin Jeesuksen elämää itselleni ja sitä päivää varten. Ja me tarvitaan kestävyyttä ja me saadaan, sana vahvistaa meitä. Sana on totuus. Tässä maailmassa on niin paljon valhetta. Ei voi luottaa aina mediaan, ei voi
valhetta on niin paljon ja niin päivillä, joka tuutista tulee semmoista epätotuutta ja puolitotuuksia ja semmoista manipulointia. Ei voi luottaa kaikkeen, mutta Jumalan sanaan voi luottaa. Se on totuus. Näin. Sanaa voi käyttää myös ihan arkielämässä. Jos me ollaan ammennettu sanaa ja sitä on meidän muistissa ja mielessä ja sydämessä, me voidaan hyödyntää sitä ihan arkielämässä. Yksi sellainen ihan konkreettinen esimerkki, mitä mä oon aina silloin täällä hyödyntänyt, niin on tuolla Jesajan kirjassa. Jesaja 43. Tällainen Jesaja 43, 18, 19 sanotaan, että älkää entisiä muistelko, älkää menneistä välittäkö. Katso, minä teen uutta, nyt se puhkeaa taimelle, ettekö sitä huomaa. Kyllä ne entiset ja menneet välillä niin kuin tulee mieleen varmaan itse kullakin. Ja sieltä löytyy kaiken näköisiä ikäviä muistoja ja tilanteita, joissa joku ihminen on saattanut meitä satuttaa. Ja monenlaista ikävää voi tulla mieleen. Mutta sitten mä oon välillä nostanut tämän sanan, niin kuin muistuttanut itseäni tällä, että kun sana sanoo, että älkää entisiä muistelko, älkää mennäistä välittäkö, niin mun ei tarvi niitä muistella. Amen. Mä saan jättää ne sinne taakse. Niitä ei tarvi muistella niitä käviä asioita. Ainakin sen jälkeen, jos me ollaan niinku niitä semmosia haavoittavia asioita, niin ne on tärkeä kyllä käsitellä ja saada se parantuminen niihin. Mutta sitten sen jälkeen, kun ne on käsitelty ja anteeksi annettu ja jätetty sinne taakse, niin sitten jätetään ne sinne taakse. Ja tämä sana tulee myös avuksi, koska sanassa on voima. Kun me otetaan se sana ja lausutaan se vaikka ääneen ja vaikka vaan mielessämmekin, niin siinä on voima. Amen. Ja sana on myös lääke. Raamattu sanoi, että sana on lääke koko meidän ruumillemme. Ja no se olisi ihan kokonaan toinen tarina, että mä oon siitä täällä varmaan kertonutkin joskus näissä live-lähetyksissäkin, että kuinka mä sain parantumisen Jumalan sanan kautta. Paranin keliakiasta. Ja mulla oli tässäkin nyt se A4, missä mä tein itselleni ja kokosin Raamatun jakeita tähän, missä puhutaan parantumisesta. Ja julistin sitä Raamatun totuutta, sitä, että Jeesuksen haavoissa meillä on parantuminen. Mä luen tästä yhden jakeen. Ensimmäinen Pietarin kirje 2 ja 24, niin siellä sanotaan, että Kristus itse kantoi meidän syntimme ruumiissaan ristin puulle, että me synnille kuolleina eläisimme vanhuskaudelle hänen haavojensa kautta. Teidät on parannettu. Sanassa on myös se parantava voima, koska sana on Jeesus. Jeesus on se sana. Niin kuin Johanneksen evankeliumi alkaa sillä, että siinä sanotaan, että Jeesus on se sana. Sana tuli meidän luoksemme. Sanaa voi käyttää myös rukouksessa. Me ei aina tiedetä, että mitä meidän tulisi rukoilla ja miten. Ja Pyhä Henki auttaa siinä. Me voidaan ottaa, niin kuin hyödyntää myös Raamattua rukouksessa. Efesolaiskirjeessä on muun muassa niin kuin katsotaan Efesolaiskirje siinä ensimmäisessä luvussa. Niin täällä Paavali rukoilee Efeson seurakuntalaisten puolesta. Efesolaisille 1 ja 17. Minä rukoilen, että meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala, kirkkauden Isä, antaisi teille viisauden ja ilmestyksen hengen hänen tuntemisessaan. Me voidaan pyytää näitä samoja asioita itsellemme ja toisillemme, mitä Paavali pyysi Jumalalta efesolaisille. Me tiedetään, että tämä on ainakin semmoista Jumalan mielenmukaista rukousta, mikä on täällä Raamatussa. Me voidaan pyytää viisauden ja ilmestyksen henkeä hänen tuntemisessaan. Ja sitten Paavali jatkaa. Ja että hän valaisisi teidän sydämenne silmät, jotta tietäisitte, mikä on se toivo, johon hän on teidät kutsunut. Miten suuri on hänen perintönsä kirkkaus, hänen pyhissään. Me tarvitaan sitä, että Jumala valaisee meidän sydämemme silmiä aina välillä.
jotta me voitaisiin tietää, kuinka suuri on se toivo, mihin Jumala on meidät kutsunut, kuinka suuri on se hänen voimansa meitä kohtaan, kuinka suuri on se hänen kirkkautensa meissä. Ja vielä Paavali jatkaa, ja että hän valaisi meidän silmät, että me tietäisimme, miten äärettömän suuri on hänen voimansa meitä kohtaan, jotka uskomme, hänen väkevän voimansa vaikutuksen mukaan. Tällä voimallaan hän vaikutti Kristuksessa herättäessään hänet kuolleista ja asettaessaan hänet istumaan oikealle puolelle taivaallisessa. Eli Paavali tässä sanoo, että Jumalan voima meitä kohtaan on se sama voima, millä Jumala herätti Jeesuksen kuolleista. Se ei varmasti ollut mikään pikkuvoima, millä Jeesus herätettiin kuolleista. Mutta se sama voima on myös meitä kohtaan Jumalalla. Toisaalta Raamattu sanoo, että Matteuksen evankeliumissa että te olette eksyksissä, koska te ette tunne kirjoituksia, ettekä Jumalan voimaa. Se on tosi tärkeää tuntea Jumalan sanaa ja myös Jumalan voimaa. Ja sitten yksi sellainen pieni vinkki, että miten voi niinku tutkia Jumalan sanaa. Niin Raamatussahan on täällä jakeiden lopussa aina niinku viittauksia toisiin Raamatun kohtiin, mitkä puhuu samasta asiasta. Sitä kannattaa hyödyntää. Se on sellainen helppo ja yksinkertainen tapa päästä niinku tutkimaan Jumalan sanaa, päästä niinku vähän laajentamaan, kun sä luet jonkun jakeen ja sit sun alkaa kiinnostaa se, että ei mitäs tässä nyt sanottaankaan, mitäs tää nyt tarkoittaakaan. Ja sä voit katsoa niitä viittauksia siitä niinku niihin muihin Raamatun kohtiin, se avautuu lisää, se sanan totuus. Ja ennen kaikkea Jumala puhuu meille sanassa. Kaikkihan me halutaan, että Jumala puhuu meille. Mutta se, missä Jumala eniten puhuu, niin se on tässä sanassa. Jumala puhuu meille sanassa. Hän on antanut sen sanansa meille elämäksi ja ravinnoksi. Mä halusin ihan lopuksi lukea täältä semmoisen pienen katkelman psalmeista. Psalmi 37 ja kolmosesta eteenpäin. Ihan tämmönen ihana Raamatun kohta niinku semmoiseksi evääksi. Luota Herraan ja tee hyvää. Asu maassa ja noudata totuutta. Olkoon ilosi Herrassa, niin hän antaa sinulle, mitä sydämesi pyytää. Anna tiesi Herran haltuun ja luota häneen. Niin hän sen tekee. Hän tuo esiin vanhurskautesi kuin valon ja oikeutesi kuin keskipäivän. Hiljenny Herran edessä ja odota häntä. Ja tämä, anna tiesi Herran haltuun ja luota häneen. Se on se meidän tehtävä, niin kuin luottaa häneen. Sitä mä aina välillä itsellenikin muistutan, että ai niin, munhan pitää vaan luottaa Jeesukseen. Hän johtaa ja hän pitää huolta. Ole siunattu. Amen. Tosiaan, että sanan kautta Jumala puhuu meille oikeastaan kaikkein parhaiten. Sanasta niin kuin se kaikki vastaus ja se elämä niin kuin löytyy meille ihmisille. Että se monesti, niin kuin itsekin kun Raamattu on lukenut niin, ja tutkinut, niin se on, niin kuin, se on puhutellut oikeastaan mua niin kuin kaikkein eniten. Ja sieltä niin kuin, mä oon niin kuin monesti sen vastauksen saanutkin omaa elämää. Että toki Herra niin kuin käyttää myös niin kuin profeettoja ja profetioitakin niissä, mutta nekin on kuulkaa aina semmoisia ehdollisia asioita ne profetiatkin. Että,
että en mä tiedä miten tässä nyt yhtäkkiä nousee pinnalle tämä aihe, mutta monesti niin kuin ihmiset ne niin kuin odottaa paljon sitä, että Jumala puhuisi ja niin kuin haetaan niin kuin kaikkia profetioita, niin kuin, että halutaan niin kuin vaan vastauksia, mutta sitten niin kuin tavallaan, että siitä niin kuin tehdään se olennainen asia. Mutta sitten ei niinku itse niinku tehdä sit sen mukaan, mitä Jumala niinku sanassa neuvoo, jotta ne profetiat voisi toteutua elämässä. Joo, täytyy ojentautua siihen suuntaan. Niin, ojentautua siihen suuntaan. Joo. Että antaa Jumalan tehdä muutostyö meidän sisimmässä, että ollaan pystytään ottaa vastaan ne Jumalan suunnitelmat meidän elämään. Joo. Että se on aina prosessi se, kun Jumala työstää meitä. Ja mitä isompia juttuja Jumala on niin antamassa meille, niin sitä enemmän koetuksia ja se testataan. Usko koetellaan. Abrahamkin koeteltiin oikein kunnolla. Kyllä Abrahamia koeteltiin. Koska oli iso tehtävä, niin koetuksetkin oli sen mukaisia. Sen mukaisia, joo. Ja niin se on ollut niin kuin mulla ja meillä kaikilla. Joo. Jumala koettelee ja testaa meidän uskomme syvyyden ja laadun. Joo, kyllä. Hän tekee sen isällisellä rakkaudella. Isällisellä rakkaudella hän joo, tekee. Joo, ei se ole ihan. Ei se ole, hän ei ole mitään kiduttajia. Joo. Hän on Jumala. Joo, amen. Joo. Ja sitten tässä Jumalan sanassa, ja kun Pyhä Henki voitelee sanan, niin siinä on se Jumalan kirkkaus ja ihmeitä tekevä voima. Ja siitä voitaisiin laulaa tämä tuttu laulu Jumalan kirkkaudesta. Tulkaa mukaan laulamaan. Joo. Tai se D-stä vai D-stä? D-stä. Meidän Jumalamme kirkkaus ilmestyvä tänään on. Meidän Jumalamme kirkkaus ilmestyvä tänään on.
Herran ilmestystä me tarvitsemme. Joo, sitä me kyllä joka hetki. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Kiitos Jeesus. Seuraa tämä rukous hetki tässä, Herra, sinun edessäsi. Joo, anna Jeesus sinun rakkauden voitelun meidän jokaisen ylle. Ja kosketa, Herra, sairaita ja kosketa meitä jokaista tällä kirkkauden hengellä. Pyhän hengen voimalla Jeesuksen nimessä, sillä Herra, sinä olet meidän parantajamme, väkevä ja voimallinen Jumala, ylistetty Herran nimi. Jeesus. Kiitos Jeesus, kiitos, sinun arvoteostasi. Amen. Oh, amen. Halleluja. Amen. Siellä on rukousaiheita. Joo, kyllä täällä on rukousaiheita. Täällä on tullut paljon monet niin kuin yleensäkin, mikä on tosi hyvä homma, niin tuo niin kuin perhettä ja perhekunnittain niin kuin ihmisiä, niin kuin lapsia, lapsenlapsia, sisaria, veljiä ja siskoja ja koko perhettä ja sukua, niitä on niin sille useasti niin kuin niin paljon, niin rukoillaan vaikka tässä vähän niin kuin just niin, että perhekunnittain herätystä ja todella niin kuin te, jotka olette laittanut tähän näin niin kuin rukousaiheeksi niin kuin perheen ja sukunne, niin yhtykää siihen mukaan ja oikeastaan niin kuin kaikki, koska jokaisella on perhettä ja sukua, niin rukoillaan ihan niin kuin herätystä niin kuin sille, että se tulee niin kuin perhekunnittain, että niin kuin, ettei ole vain yksi ihminen perheessä uskossa, vaan että kaikki saa niin kuin palvella yhdessä elävää Jumalaa. Se olisi tosi mahtavaa nähdä niin kuin semmoinenkin aika, että on niin kuin perheet yhdessä palvelis Herraa. Kiitos Jeesus. Kiitos Herra, sä näet Herra kaikkien perheet, Herra, ja Herra todella Herra niin kuin mä rukoilen ja Herra niin kuin pyydän ja anon Herra niin kuin armoa Herra ja niin kuin, Herra niin kuin todella niin kuin semmoista niin kuin rakkautta Herra, että sä niin kuin kosketat Herra ja Herra niin kuin vaikutat niin kuin tahtomiseen ja tekemiseen Herra, niin kuin annat semmoisen niin kuin kaipuun sinun puoleesi Herra, niin kuin synnin tunnon Herra. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus Herra, että sielläkin niin kuin monien perheet Herra saa niin todella saa niin kuin pelastua, amen. Herra. Pelastua ja kasvaa uskossa ja juurtuu, Herra, sinuun, elävään Jumalaan, halleluja. Että sinä, Herra, niin kuin todella eheytät ja parannat ja niin kuin todella parannat kaikki niin kuin välitkin niin kuin perheen jäsenten niin kuin kohdalla. Kiitos Jeesus, kiitos Herra, että niin kuin sä, Herra, niin kuin todella niin kuin vuodatat, Herra, sinun henkeäsi, Herra, jokaisen ylle, halleluja. Kiitos Jeesus, kiitos Herra, että sä vastaat, Herra rukouksiin, jokaisen rukoukseen, Herra, jotka niin kuin rukoilee perheensä puolesta. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, sä johdatat, Herra, perheet yhteen, halleluja, niin kuin palvomaan sinua, ylistämään sinua, halleluja. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, kosketa jokaista esirukoilijaa, jonka sä oot, Herra, asettanut siihen perheen ja suvun keskelle, halleluja. Virvoita ja vahvista, halleluja. Kiitos Jeesus, sä näet, Herra, monet ongelmat, Herra, monet on niin kuin päihteissä kiinni ja niin kuin jos niin kuin uhka peleissä ja niin kuin on niin paljon ongelmia, mikä on niin kuin tuhonnut ja rikkonut välejä, Herra, puutu, Herra, niihin, halleluja. Kiitos, jos sä niin kuin ennalle asetat sen, minkä sielun violin on päässyt varastamaan, halleluja. Kiitos Jeesus kaunis, kiitos elävä Jeesus kaunis, halleluja. Mulle poppasi silmiin sieltä yksi rukouspyyntö, jossa rukoillaan syntymättömän lapsen puolesta. Joo. Joku Laura, joka hänen itselläkin on sairautta. Ja nyt Herra sanoo sinulle, sinun tulevalle lapselle, että sinun silmäsi, Jumalan silmät näkivät jo sen tulevan lapsen, kun se oli idulla.
ja kaikki päivät oli luotu ja kirjoitettu Jumalan kirjaan ennen kuin ainoakaan niistä oli tullut. Ja nyt tämä Jumalan silmän niin kuin se läsnäolo sinun tulevaan lapsen ja sinun ylläsi olkoon suurenmoinen, sillä Raamattu sanoo täällä heti jo alkupuolella, että minä olen Herra sinun parantajasi Jeesuksen nimessä. Ja jos nyt Lauralla on sairauksia, niin nyt mä sanon sinulle, että Herra Jeesus on sinun parantajasi. Ja me käskemme näitä sairauden voimia nyt väistymään tästä Pyhän Hengen temppelistä, jossa tämä uusi elämä saa kasvaa Jumalan armossa ja voimassa, halleluja. Ja Jumalan valtava armo, suosio saa olla sinun yllä ja sinun tulevan lapsesi yllä, Herran nimessä. Ja Herra näkee jo sen idulla sen olevan lapsen. Antaa voimallisen siunauksen siihen lapseen, halleluja. Oh, niin kuin Maria odotti ja Elisabet odotti. Maria odotti Jeesus lasta ja Elisabet Johannes kastaja. Niin Pyhä Henki jo täytti heidät sinne äidin kohtuun. Sinne jo voi Pyhä Henki täyttää jo odottavan äidin sinne lapsen Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus, että me saamme rukoilla Jumalan kirkkauden läsnäoloa sinne pienelle alulle Herran nimessä. Ja myöskin äidille Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus, sinä olet parantavan voiman koko tähän elämän ylle Jeesuksen nimessä. Anna terveyden virrat Jeesuksen nimessä. Ja vihollinen väistykö Herran nimessä. Ja tulkoon Jumalan kirkkaus teidän ylle. Pyhässä hengessä Jeesuksen nimessä Jumalan voima menkö läpi halleluja koko tämän ruumiin Herran nimessä. Ja anna Herra sinun rauhasi ja leposi. Ja semmoinen uskon varmuus, että Herra valvoo sanansa ja hän vie voittoon elämän Jeesuksen nimessä. Me julistamme elämän voimaa Pyhässä Hengessä koko tulevaisuuteen Jeesuksen nimessä. Amen. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Kiitos Herra, todella Herra. Kiitos Jeesus, halleluja. Tämä äiti, niin hän haluaa jo tuoda niin kuin lapsen sinulle, Herra. Joo, kiitos Jeesus. Joo. Sä todella Herra, niin kuin, joo, sä Herra niin kuin siunaat Herra ja annat niin kuin, Herra todella joo, niin kuin, Jeesus, hyvän elämän tälle lapselle. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus, että sä oot niin kuin antanut Herra elämän niin kuin lahjaksi jokaiselle. Halleluja. Joo, lapsen elämän lahja. Kiitos Jumalalle. Halleluja. Oh, breathe it, come to forward, Jesus, breathe it, forward. Joo, totisesti. Kiitos, Jeesus. Joo, oliko sulla joku sananpaikka siihen? Joo, tässä on tämä, että sinä loit minut sisintäni myöten, sinä kudoit minut kokoon äitini kohdussa. Minä kiitän sinua siitä, että minut on tehty ylen ihmeellisesti. Ihmeelliset ovat sinun tekosi. Sieluni tietää sen sangen hyvin. Ja nyt... Jumala haluaa antaa äidille, niin odottavalle äidille, semmoisen pyhän hengen, rauhan ja ilon, että sä saat vain niin ylistyslauluja laulaa. Ja se pieni alkava vauva siellä saa niin kehittyä tässä Jumalan hengen läsnäolossa. Äidinkin tarvitsee pyhän hengen, rauhan ja semmoisen elämän, niin silloin se vauvakin kehittyy hyvin siellä. Joo. Jeesuksen nimessä. Joo, niin ylistyslauluja laula ja ylistä Herraa ja palvo Herraa ja katso Jeesukseen. Hän antaa voiman sinulle ja sinun tulevalle lapselle. Jeesuksen nimessä. Joo. Amen. Totisesti. Elämää ylösi. Elämä. Pyhän Hengen elämää. Kiitos Jumala. Joo, kiitos Jeesus. Joo. Kiitos Jeesus. Onko siellä kiitosaihe tai rukousaihe? No ei oikein. Mä tästä nyt vähän niin kuin katos näitä rukousaiheita. Tässä näin. Ja ne Jumalankin ei ne Jumalalta kadonnut, vaikka ne tästä niin kuin kommentti osu tästä näin kadonnut, mutta laittakaa vaan näitä rukousaiheita vaan tulemaan uudelleen. Katsotaan, kyllä tässä on semmoinen, täällä pyydetään niskaa ja hartia jumia ja vasen käsi on kipeä. Joo, rukoillaan Tuulalle täyttä terveyttä näihin jäseniin. Amen, amen. Joo, kiitos Jeesus. Joo, kiitos Herra, että kosketat Tuulaa, Herra.
parantavalla kädellä, halleluja. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, että sun, niin kuin todella sun voima saa niin kuin virrata, Herra, niskaa ja hartiaa, Herra, ja vasempaa käteä, halleluja. Kiitos Jeesus, Herra, niin kuin kaikki se särky sieltä, se jumi, niin auetkoon se jumi siinä Jeesuksen nimessä ja tulkoon täysin terveys, poistukoon se särky siinä Jeesuksen nimessä. Mä julistan terveyttä, halleluja. Jeesuksen nimessä niin kuin niskaa, hartia, jumi ja särky, poistu Jeesuksen nimessä. Poistu Jeesuksen nimessä ja vasen käsi tule terveeksi Jeesuksen nimessä, halleluja. Ota tulla terveys vastaan, ja kun sä tunnet, että nyt se tulee ja nyt sä parannet, niin kirjoita tänne tuota kiitosaiheena se, niin kiitetään yhdessä Herraa. Amen. Joo. Joo, halleluja. Halleluja. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Kiitos, jos sä näet päivin, Herra, joka haluaa vapautua uupumuksesta ja... Joo. Uupumuksesta ja rukoile myös pelasto lapsille. Kiitos, kiitos Jeesus, Herra. Kosketa päiviä, Herra. Ja todella, Herra, niin kuin, anna niin kuin voimaa päiville. Päiville, että todella, niin kuin, Herra, niin kuin sulla on antaa, Herra, sitä, mitä niin kuin Jumalan lapsi todella niin kuin kaipaa ja haluaa. Halleluja. Kiitos, että sä niin kuin nostat niin kuin uuteen. Voimaa, Herra. Kiitos, jos kosketa virvoita Jeesuksen nimessä. Virvoita, Herra, kaikkia väsyneitä ja uupuneita, halleluja. Kiitos, Jeesus. Kosketa, Herra. Kosketa, Herra, jokaista uupunutta, Herra. Jokaista, Herra, joka on väsynyt, halleluja. Jokaista, joka on masentunut, halleluja. Kiitos, Jeesus, Herra, annat ilon murheen sijaan, halleluja. Jeesuksen nimessä, halleluja. Kosketa ilolla, halleluja. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, että jokaisen sydän saa iloita Herrassa, halleluja. Kiitos Jeesus, että ilo Herrassa saa olla jokaisen väkevyys, halleluja. Kiitos Jeesus, kiitos elämä Jeesus, kallis. Kiitos Jeesus, sandokorossanda, halleluja, halleluja, halleluja. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Herra, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, halleluja. Kiitos, jos sä kosketat, Herra, jokaista, Herra, joka niinku kamppailee kaikkien päihteiden kanssa ja riippuvuuksien kanssa, Herra. Vapauta, Herra Jeesus, sinun nimessäsi mä pyydän, Herra. Vapauta ja kosketa, anna semmonen niinku tälli taivaasta, että todella niinku kaikki niinku semmoset niinku addiktiot ja riippuvuudet, niin ne todella niinku ne kahleet niinku katkee siitä Jeesuksen nimessä, halleluja. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Kosketa rakkaudella, halleluja. Kosketa sydäntä, Herra. Jokaisen sydäntä, Herra, rakkaudella, halleluja. Kiitos elävä Jeesus. Kiitos rakas Jeesus, kallis. Halleluja, halleluja. Kiitos Jeesus, kallis. Joo, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Kiitos elävä Jeesus, kallis. Kiitos Jeesus. Kiitos elävä Jeesus. Tässä nyt oikeastaan näitä rukousaiheet vähän niin kuin kadonnut, niin tässä ei nyt. Tässä ei ole nyt, mutta Osmo täällä laittaa tämmöisen tosiaan, että Jumala janoaa me elävän veden herätysvirtoja maan päälle runsaina. Amen. Herra, etsi nöyriä sydämiä ja lujia sanaan luottavia esirukoilijoita. Ja... Joo, mä oon ihan samaa mieltä, että todella täällä niin kuin mekin todella ollaan odotettu ja janotaan niin kuin sitä Herran herätystä ja todella, että niin kuin, todella niin kuin sekin, että sydän on hyvä, että sydän on nöyrä.
nöyrä, että silloin Herra niin kuin mielistyy siihen nöyrin sydämiin. Että Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon ja todella niin kuin semmoinen niin kuin Jumala kuulee sen niin kuin nöyrän sydämen rukouksen. Nöyrän sydämen rukouksen Herra kuulee ja siihen hän niin kuin vastaa. Että jos niin kuin haluan niin kuin ihan sanoa näin niin kuin ihan itsellenikin tässä puheen joka päivä, että jos te niin kuin huomaa jotain semmoista niin kuin ylpeyttä omassa itsessään, niin tiedättekö, täytyy tehdä parannus siitä. Koska silloin elämä alkaa niin kuin tökkimään ja silloin sitä vastaan ihminen kompastuukin ja kaatuu. Ja sitten niin kuin, jos vielä todella niin kuin pahasti niin kuin käy niin kuin, että ylpistymistä ja sitten kaatuu todella pahasti, niin on sieltä niin kuin, ei sieltä omin voimin sitten nousta, kun taas niin kuin Herran niin kuin voimassa ja Herran armossa. Että koen vain niin kuin sanoa, että jos niin kuin huomaat semmoista niin kuin ylpeyttä itsestäsi, niin tiedätkö, tuo se asia Herralle ja niin kuin tee parannusta siihen Jeesuksen nimessä. Halleluja. Joo. Ja tämä rukous on tärkeä, kun tässä Paavali filippiläisille opettaa, että kiittää rukoilla Jumalaa. Että kiitos on se, niin kuin se avain, mikä avaa taivaan portit. Että kiitoksella vielä kaikki vaikeatkin asiat Jumalan eteen. Ja sitten Paavali rukoili Filippin seurakunnalle, että heidän rakkaus saisi kasvaa. Rakkaus on Jumalan lahja. Se on suurin voima, Jumalan rakkaus. Pyhässä hengessä vuodatetaan rakkaus meidän sydämeemme, että rakkaus sai kasvaa tieto ja kaikenlainen ymmärrys lisääntyy Jumalan valtakunnasta, Jumalan periaatteista. Ymmärrys lisääntyy. Se tulee sanan ja pyhän hengen kautta, että voitaisiin tutkia, mikä on parasta, ja olisitte puhtaita ja moitteettomia Kristuksen päivään saakka. Tätä Paavali rukoili. Ja mekin voimme rukoilla. Joo. Tämä on Filippiläiskirja 1:9. Ottakaa tämä yksi rukousaihe, niin kuin Tarja opetti, että Raamattua voi rukoilla. Kielillä voi rukoilla. Ja sitten voi rukoilla niitä asioita, mitä Jumala antaa. Niin tässä on valtava rukous. Että se oli sitten täynnä vanhurskauden hedelmää, jonka Jeesus Kristus saa aikaan Jumalan kunniaksi ja ylistykseksi. Näin kaksi yli 80-vuotiaista iäkästä mummoa rukoili herätystä Hebridien saarelle tuonne Skotlantiin. Ne sai semmoisen hedelmän aikaa, että koko saaren asukkaat pelastui. Kiitos Jumalalle. Kyllä, kaksi mummoa. Yli 80. Toinen oli sokea ja toinen oli muuten sairaus. Mutta rukousta ei voinut sairaudet estää. Vaan he rukoili yötä päivää melkein. Ja sitten se kuule räjähti, kun dynamiitti, kiitos Jumalalle, että yölläkin juoksivat sinne tunnustamaan syntejä kirkkoihin ja poliisilaitokseen. Tämä oli vähän tämän tyyppistä herätystä, mitä oli Asusakadulla jo yli 100 vuotta sitten. Ja nyt me rukoilemme, hyvät ystävät, tämmöistä synnintunto, rukous ja herätystä tänne Suomeen ja Skandinaviaan. Tulkaa mukaan tähän rukoustaisteluun Jeesuksen nimessä. Nyt tarvitaan lisää rukoilijoita. Herra hälytti, että lisää rukoilijoita pitäisi olla, jotka hengessä ja totuudessa rukoilee. Nyt kaikki tukot Jumala haluaa aukasta, että sulla tulee semmoinen Jumalan pyhän hengen virta siihen rukoushommaan. Että muutenhan se on kuin tervan juontia, jos ei ole pyhän hengen virta. Tökkii pahasti, mutta Herra haluaa antaa avata nämä sisimmän lukot kaikki, että voidaan niin kuin kääntyä Jumalan puoleen tämän sanan kanssa. Jeesuksen nimessä. Herra, me pyydämme lisää esirukoilijoita Suomeen ja Ruotsin puolesta. Joku lähetti sieltä Ruotsin puolesta rukoilemaan. Ruotsissa siellä oli hyvä rukouskonferenssi ja siellä on aloitettu rukous. Kampanja jo vuosi rukoiltu yötä päivää joka ikinen tunti. Ja lisää rukoillaan. Ruotsissa lisää rukousta, halleluja. Lisää kääntymistä Jumalan puoleen, Herran nimessä. Että Ruotsin kansa ja nämä pakolaiset ja kaikki muslimit pelastuu Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra. Me siunaamme Ruotsia, me siunaamme Norjaa ja Tanskaa, Islantia, Grönlantia, Färsaaria. Kiitos, ja itänaapuri ja Venäjä. Kiitos Herra, että sinä annat tänne pohjoisen leveysasteelle vakevan hengen tuulen, halleluja.
Jumalan hengen virvoituksena ja Jeesuksen nimessä. Kiitos, että sinä sytytät rukoilijat rukoilemaan. Kiitos, ja tulee hätäsieluista, niin kuin näillä mummoilla oli hätäsieluista, kun ei ketään tullut Jumalan sanan kuuluu, muutama vain oli. Niin he rukoilivat, kiitos, Herra, muuta tämä saarin tilanne. Rukoillaan mekin, että Suomen kansa muuttuu ja käänsyy Jumalan puoleen. Ja nytkin joulun aikana, kun on aikaa, niin kaikesta hömpötyksestä päästä eroon ja rukoiltais herätystä Suomeen. Jeesuksen nimessä ja jouluna oikein saisi Jumalan henki koskettaa, ei vain meidän tunteita ja sielua, vaan myöskin henkeä Jeesuksen nimessä, että meillä tulee hätäsieluista ja rakkaus ihmisiä kohtaan, kärsiviä ihmisiä kohtaan Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus, sinä sytytät hengen tulella, Herra, jokaisen esirukoilijan Jeesuksen nimessä ja veressä. Joo, totisesti. Amen. Halleluja. Joo. Kiitos Jeesukselle, kiitos Jeesukselle. Joo, kiitos. Oo Jeesuksen nimessä veressä. Joo, kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus todella, Herra, että kiitos Jeesus. Se niinku Herra niinku avaa Herra niinku, että jokaisen niinku sydän saa niinku saa niinku avautua, Herra, sinulle, Herra, että niinku sydämestä sieltä hengestä se kaikki se niinku kiitos ja ylistys, joo, saa niinku lähteä, että se kaikki niinku, Herra, poistaa ne kaikki tukot, Herra, poistaa, Herra. Amen. Herra, jos sä niinku koet, että sulla on niinku jotain, mikä estää sua niinku rukoilemasta, joo, yes, Herra, niinku sillä tavalla, että sä koet, että no eihän mä osaa rukoilla, että mä osaan rukoilla, ja mä muistan itsekin silloin joskus nuorempana, jos oli jossain rukouskokouksissa, sit sanotte, että hei, että rukoile sä, niin mä menin ihan lukkoon. Joo. En mä pystynyt rukoilemaan, ei mulla löytynyt sanoja niinku ollenkaan. Ja mä niinku ajattelin, että no mitä mä tässä nyt teen. Niinku, ja ei vaan lähtenyt. Ja se oli oikeastaan niinku pitkän aikaa, ennen kuin sitten todella niinku Herra kosketti. Joo. Kosketti niinku todella niinku täytti pyhällä hengellä. Aa, niin, silloin se alkoi hengestä, silloin tuli voima tuli, voima, ja eikä mä ole sitä niinku sit sen jälkeen ajatellut, että mitä mä rukoilen, kun se tulee suoraan hengestä se rukous aina joka kerta, että, ja se kiitos ja tällä tavalla, että mä niinku haluan niinku teille jokaiselle niinku sanoa, että se on myös mahdollista sullekin ystävä siellä, joka niinku käyt niinku vähän kamppailu tämmöisen, joo, asian kanssa, niin teetkö avaa sydän Jeesukselle, avaa se niinku, huuda Jeesuksen puoleen, että Jeesus todella tulee niinku ja koskettaa sydäntä niin lujasti, että todella niinku lähtee se kiitos ja ylistys Herraa kohtaan. Amen. Halleluja, koska mä niinku uskon ja koen, että todella niinku me tarvitaan esirukoilijoita, jotka rukoilee. Että jotenkin niinku tämmöiset esirukoilijatkin, niin ennen niitä on ollut todella paljon niinku täällä Suomessakin, mutta nyt on jotenkin niinku alkanut vähän niinku hiipumaan, kun uskovat on tullut vähän silleen niinku, en nyt mitenkään halua arvostella, mutta niinku sillä tavalla niinku mennyt vähän seurakunta niinku penseeseen tilaan. Joo, kyllä, joo. Niinku, että ollaan, ei ole sitä, niinku, että ollaan niinku hengessä palavia. Joo. Niin mä haluan niinku jotenkin rukoilla niinku tässä, että jokainen siellä, että saatte niinku kokea sen niinku pyhän hengen kosketuksen, että te saatte niinku lahjaksen pyhän hengen, että te saatte olla hengessä palavia, yes, halleluja. Ihan missä tahansa te ootte ja liikutte, niin te saatte olla täynnä pyhää henkeä ja Jumalan tulta, halleluja. Kiitos Jeesus, kosketa, Herra. Kiitos Jeesus, kosketa jokaisen sydäntä. Täytä, Herra, pyhällä hengellä, halleluja. Täytä, Herra. Halleluja. Avaa sydän, vastaanotta
vastaan, ota pyhä henki. Halleluja. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus Herra, että sinä Herra itse rukoilet meidän puolesta. Halleluja. Kiitos Jeesus. Halleluja. Kiitos Jeesus. Halleluja. Kiitos Jeesus, että Herra niin kuin kiitos ja ylistys saa lähteä hengestä. Halleluja. Kiitos, että nostat Herra esi rukoilijoita rukoilemaan. Jos kaksi mummoa on joskus saanut Herra niin kuin aikaa rukouksella herätykseen, niin eiköhän suurempi joukko rukoilijoita Herra sen saisi aikaa. Halleluja. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, halleluja. Joo, Herra katsoo sydämeen, ei ulkopuoleen. Saa sydämeen, Herran nimessä. Ai, alkoon sinulla otollinen sydän Jumalan puoleen, että Jumala näkee, että sinussa on potentiaalia, ja hän antaa voimansa sinulle, ja pyhän hengen voiman, niin kuin täällä sanotaan, te saatte voiman, kun pyhä henki tulee teihin. Joo. Ja te olette minun todistajiani. Ja sitten kun pyhä henki tuli, ne rukoili yhdessä. Voi yksin mennä kammion rukoilemaan ja sitten tulla kammiosta pois täynnä pyhä henkeä. Ja yhdessä rukoilla, niin kuin apostolin aikana rukoili. Ojenna käteesi niin, että sairaat parantuvat. Ja tunnusteko ihmeitä tapahtuu sinun pyhän palvelus Jeesuksen nimen kautta. Kun he olivat rukoilleet, vavahteli paikka, jossa olivat koolla. Ja he kaikki täyttyivät pyhällä hengellä ja puhuivat rohkeasti Jumalan sanaa. Uskovien suurella joukolla oli yksi sydän ja yksi sielu. Tämä ratkaisee, että onko siinä uskovien suurella joukolla rukoustehoa. Jos on yksi sydän, yksi sielu, niin kuin yksi henki, niin kuin ollaan niin kuin yhtä Jumalassa, silloin yhteen maaliin, ettei toisia vastaa. Vaan on niin kuin yksi henki. Niin silloin siinä on voima. Silloin se koskettaa, sydämen rukous koskettaa Isän Jumalan kättä ja se alkaa liikkumaan. Silloin alkaa tapahtuma. Suuri asioita. Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra. Tätä me pyydämme Herra. Ja sinä Herra ojennat kätesi, niin että tunnustajat ihmeet ja merkit tapahtuu sinun pyhä poikasi Jeesuksen nimen kautta. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Sinä annat Herra uskoville yhden sydämen ja yhden sielun. Herra, kiitos. Sinun henkesi yhdistää sydämet, niin että tulee rakkaus toisia kohtaan Herran nimessä. Kiitos Herra. Ei tule kapinaa eikä vikoilua eikä tämmöistä anteeksi antamattomuutta, vaan tulee rauha ja rakkaus ja yhteys, hengen yhteys. Joo, Jeesuksen amen, nimessä ja hengen amen. Yhteydessä on voima, halleluja. Jumalan amen. Voima ja Jumalan voima alkaa liikkumaan. Tapahtuu suuria rukousvastauksia. Kiitos Jeesus, halleluja. Kiitos Jeesuksen nimessä. Nyt on maailman tilanne niin paha, että nyt tarvitaan yhdistää rukoilijoita Jeesuksen nimessä. Siksi meilläkin on nämä Zoom-rukoukset, että on kolmelta mantereelta yhdistetty hengen rukoilijoita. Rukoillaan eri suurien asioiden puolesta ja vaikeiden asioiden puolesta. Eikä vain yhden kerran, vaan joka päivä rukoillaan. Joka päivä nyt on rukouspäivä Jeesuksen nimessä. Joo. Kiitos Jeesus. Herra haluaa sytyttää rukoilijat rukoilemaan. Joo. Hengessä ja totuudessa, ja yöllä ja päivällä, aina kun hereillä, niin Herra antaa rukouksen hengen. Joo, kyllä. Kiitos Jeesus rakas, halleluja. Joo, totisesti. Joo, halleluja. Halleluja. Joo, ja mä justiin jotenkin uskon ja koen, että todella niin kuin, että Herra ei niin kuin haluaisi, että on jotakin niin kuin tämmösiä että niinku on niinku tämmösiä niinku justi Raamatussa puhutaan, oliko se Paavali mille seuralle se puhuu sitä niinku eri seuroista ja lahkoista ja sit niinku sille, että niinku kun me ollaan uskovaisia Jeesuksessa yhtä, niin se on niinku yli seurakunta rajojen että olit sä helluntalainen tai vapaa seurakuntalainen tai joku muu niinku semmoinen niin kuin herätysliikkeeseen kuuluva, niin se, että sen ei niin kuin pitäisi niin kuin määrittää niin kuin millään tavalla, niin kuin, mä ainakin niin kuin uskon näin, että Jumala niin kuin haluaisi niin kuin kaataa kaikki tämmöiset niin kuin raja-aidat, mitkä niin kuin
rajoittaa, että se tulisi niin kuin Jeesuksella olla sen, Jeesuksessa olla se niin kuin sama päämäärä jokaisella Jumalan lapsella ja se yksi suunta. Yksi suunta. Joo, se tulee. Se tulee, kun henki vuodatetaan. Joo, silloin kun henki vuodatetaan, niin mä uskon, että silloin se kaikki niin kuin aidat kaatuu ja silloin niin kuin kaikki yhdistyy. Että... On hengessä yhtä. Hengessä yhtä, joo. Jeesus, joo, kiitos Jumalalle. Joo. Joo, halleluja. Joo, ja tämä on se, mitä Johannes Kastajakin rukoili ja sanoi täällä Johannes 3.30, että hänen, Jeesuksen, tulee kasvaa, mutta minun vähetä. Että tässä on painopiste Jeesuksessa. Hänen tulee olla suuri ja me tulee olla pieniä. Ja tässä sanotaan, että silloin ei Herran käsi ole liian lyhyt auttamaan, eikä hänen korvansa kuulu kuulemaan. Ja Jumala haluaa, että meissä Jeesus tulee suureksi ja se meidän oma voima, se menee mitättömäksi. Sillä Paavalillekin sanottiin, että minun armossani on sinulle kyllä. Ja silloin kun sä olet heikko, itsessäsi olet niin kuin voimaton, silloin Jumalan voima tulee sinun kautta. Se on amen. Joo, ja tässä on se hengellinen, ihmeellinen asia, että Jumala haluaa, että me emme omassa voimassa rukoile, eikä lihan voimassa, vaan hengen voimassa. Hengen voimassa. Siihen just, tulee se nöyryys ja Jumalan turvaaminen. Joo. Hän kasvaa ja me pienemme. Joo, amen, amen. Joo, Jeesuksen nimessä. Oikeastaan lihassakin voi ihminen rukoilla. Voi rukoilla ja, joo. Ja katkeruudessakin voi rukoilla ja ne vaikuttaa negatiivisesti. Ne vaikuttaa negatiivisesti, joo. Silloin. Mutta hengessä rukous vaikuttaa positiivisesti, myöskin lähimmäiseen, että siihen Herra kutsuu hengessä rukoilemaan. Joo, Raamattu sanoo roomalaiskirjassa, että aina tiedä mitä teidän tulee rukoilla. Joo. Henki itse rukoilee, sanomattomia huokauksia teidän puolestanne. Joo. Ja väliin tulee semmoinen niin rukoustaakka, että tulee sanomattomia huokauksia. Joo. Pyhä henki rukoilee. Sinun täytyy keskittyä, antaa Pyhän Hengen rukoilla sinun kautta. Kyllä, joo. Ja vaikka ei tule aina sanojakaan, niin se henki rukoilee siellä. Ja sitten jos tulee sanoja, niin ne tulee kielillä ne sanat. Sä et ymmärrä, mutta Jumala ymmärrä. Herra, niin joo, Jumala. Joo, kiitos Jumala. Kyllä. Joo, totisesti. Joo, kiitos. Henki auttaa meitä heikkuudessa. Me emme tiedä, mitä meidän pitäisi rukoilla. Mutta henki itse rukoilee meidän puolestamme sanomattomin huokauksin. Hän, joka tutkii sydämet, tietää, mikä hengen mieli on. Sitä henki rukoilee Jumalan tahdon mukaan pyhien puolesta. Nyt on monet pyhät ja Jumalan ihmiset ovat kovissa kärsimyksissä ja koetuksissa ja vainojen keskellä. Nyt me elämme synnytystuskien aikaa. Jumala on synnyttämässä ihan uutta. Ja tässä nyt on monenlaista ahdistusta ja vainoja, uskovien vainot on lisääntynyt näissä kolmansissa maissa, muslimikommunistimaissa, hindumaissa, mutta myöskin Euroopassa on vainot lisääntynyt ja samanaikaisesti evankeliumin voittokulku myöskin lisääntyy. Että ihmisiä tulee uskoa nyt muslimimaissakin ihan ennätysmäärin, ei koskaan tullut näin paljon. Joo. Ja he tarvii esirukousta. Kyllä. He tarvii esirukousta. Jeesuksen nimessä. Mun rukous on, että nämä Suomessakin olevat islamilaiset, että heistä tulee Euroopan muslimien evankelistoja. Amen. Jeesuksen nimessä. Sillä Eurooppa tarvii herätystä ja alkakoon se näistä muslimeista. Muuten islamilaistuu koko Eurooppa, jos ei ne pelasta. No näin se on. Näin joo, se me on. Tulee käydä tosi rukoustaistelu islamilaisen kansan puolesta. Jeesuksen nimessä. Joo, Jeesuksen nimessä. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Joo, sinä, kiitos, Herra, pelastat Suomen islamilaiset, Ruotsin ja eri Euroopan kansojen, nämä muslimit Herran nimessä, että heistä tulee voimallisia Jeesuksen evankelistoja. Halleluja. Pyhän Hengen voimassa menevät, Herra, sinne, Jeesus, niin muuten ei voi mennä. Halleluja. Kiitos Herra, että voitelet Pyhällä Hengellä ja annat sinne Kreikkaan ja Turkkiin, missä on paljon näitä muslimeja, niin sinne Herra näitä voimallisia evankelistoja, jotka menevät vaikka pää katkeisi, niin he menevät Jeesuksen nimessä. Kiitos, että sinä voitelet Pyhällä Hengellä ja tulella Herra. Jeesuksen nimessä annat voimallisen herätyksen islamilaiseen maailmaan.
Auta niitä, jotka on juuri tullut uskoon. Auta niitä, jotka tänään on tullut uskoon, Herra. Suomessa ja muualla, Herra. Auta heitä, Herra, vahvistamaan uskossa. Voitele heidät pyhällä hengellä ja tee heistä aseita Jumalan valtakuntaan. Jeesuksen nimessä, kiitos Jeesus. Kiitos, että pelastat, Herra, näissä vaikeissa olosuhteissa olevia ihmisiä. Jeesuksen nimessä, pelasta, Herra, hindumaailmassa, kommunistimaailmassa, islamilaisessa maailmassa, Herran nimessä. Ja täällä muotojumalisuuden maailmassa, uskonnollisessa maailmassa, Herra. Kiitos, Herra, että sinä voit kaikissa olosuhteissa pelastaa ihmisiä. Tuoda heidät tuntemaan elävä Jumala. Jeesus Kristus, halleluja. Ja vihollinen on väistyttävä Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra, halleluja. Oh, Jeesuksen nimessä. Me rukoilemme ristinlipun kansojen puolesta. Venäjän puolesta, Kiinan puolesta, Herran nimessä. Auta Kiinan kristittyjä siellä vainojen keskellä, Herran nimessä. Voimallisesti Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra, että sinulla on suunnitelma eri kansoille. Se on kansojen Jumala, halleluja. Ja sanot, että yksi kansa on niin kuin vesipisara sangon uurteessa. Jumala on niin suuri, valtava Jumala, että sinä rakastat näitä kansoja. Haluat, että joka kansassa, se joka kääntyy Jumalan puoleen, saa kokea tosi pelastuksen Jeesuksen nimessä. Kiitos, sinä Herra siunaat tätä eri kansoja, kansakuntia ja kansanheimoja. Anna evankeliumi mennä sinne, missä ei ole vielä koskaan Jeesuksen nimeä kuultu. Herran nimessä, auta näitä saavuttamattomia kansoja. Me rukoilemme niiden puolesta, Herran nimessä. Kiitos, Jeesus. Annat voimallisen herätyksen näille vaikeille alueille, jossa ei ole vielä evankeliumia julistettu. Jeesuksen nimessä, Jeesuksessa. Ylistetty olkoon Herran nimi. Amen. Jeesuksen nimessä. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Jeesus. Totisesti. Kiitos, Herra. Kiitos, Herra. Herra. Silloin kun Herra saa vuorata, te todella hengessä, Herra, niin sä, Herra, myös parannat, Herra, sairauksista ihmisiä, Herra. Sä, Herra, niin kuin ihan semmoisista sairauksista, mihin ei löydy mitään lääketieteellistä syytä parantua, niin sä, Herra, parannat. Täällä Jarmokin laittaa, Jarmo Hautala, että en kävele vielä. Herra, Herra, kiitos, Herra, kosketa Jarmo, Herra, voimalla, Herra. Kosketa parantavalla voimalla, että hän saa todella niin kuin nousta, Herra, sinun voimassasi ja olla todistuksena kaikille, Herra. Todistuksena sinusta, että sinä olet, Herra, Jumala. Sinä olet, Herra, ikiaikojen Jumala. Halleluja. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Jeesus. Kosketa, Herra. Halleluja, halleluja. Täysti. Kiitos, Jeesus, halleluja. Joo, Herra, sinä olet hänen parantaja, voimainen. Kiitos, Jumala. Nouskoon Jeesuksen nimessä, Jumalan uskon henki, halleluja. Vahvistu uskossa, Herran nimessä. Oh, ja nouse, Herran nimessä. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Jeesus. Oh, friede, kannike, parantaja, Jeesus. Kiitos, Jeesus. Joo, Jeesus. Kiitos, Herra. Kosketat Irjaakin, jolla on sairauksia siellä. Joo, Herra. Jeesus. Parantumista, Herra. Kiitos, Jeesus. Kosketa, Jeesus. Kosketa, Jeesus. Paranna, Herra, sairautta. Herra. Herra. Kiitos, Jeesus. Alat, Herra, niin kuin toimimaan jo täällä Suomen maassa, Herra. Me todella tarvitaan, Herra. Me todella, Herra, niin kuin tarvitaan, että sä, niin kuin Jeesus, tulet, Herra. Sä ilmestyt, Herra, ilmestyt, Herra, tässä kansakunnassa. Kiitos, Jeesus, kiitos, kunnia, ylistys, Herra, että sä tulet ja sä ilmestyt voimalla. Halleluja. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Juudan leijona, halleluja. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Herra Jeesus. Kiitos, Jeesus. Halleluja. Kiitos, Jeesus, halleluja. Kiitos, Herra. Täällä tulla nyt laittaa. Vasemmassa kädessä ei ole enää niin paljon kipua. Tuntuu paremmalta. Ja niskahartia myös
tuntuu myös paremmalta. Kiitos Jeesus. Aplodit Jeesukselle. Kiitos Herralle. Halleluja. Joo, Jeesuksen nimessä vielä kokonaan täysterveys. Että se ei tule enää takaisin. Että se ei tule enää niinku takaisin Jeesuksen nimessä. Ja tulla, että jos se yrittää tulla takaisin, niin nuhtelet sitä Jeesuksen nimessä. Ja ota vastaan, kun se on valehtelija, joka yrittää valehdella. Tuo tuntemuksia. Joo, tuo tuntemuksia. Täällä otan niitä vastaan. Joo, ei pidä ottaa vastaan. Tää on jännä juttu, nyt kun ollut tää korona muuten, niin nyt on muuten ruvennut mukaan, aina tulee jotakin tuntemuksia, että nyt olisi mukaan korona ja nyt olisi kipeä. Ja sit niinku, varsinkin sitten, kun oot joutunut menemään, kun on, niin kuin mäkin olen käynyt jo tein niinku kerran testeissä, kun tuli semmoinen tilanne. Sitten kun sitä testitulosta odotti, niin sit sitä mukaan niin kuumotteli, niin alkoi yhtäkkiä tulee oiretuntemuksia, että on kaikenlaisia oireita. No se oli... Se oli valheoireita. Se oli valheoireita. Testi näytti ihan niin kuin negatiivista, että ei ole mitään koronoita eikä tulekaan Jeesuksen nimessä. Että, mutta se niin kuin, että monesti niin kuin on semmosia... tuntemuksia vaan, mitä sielun vihollinen tuo niitä. Nyt julista silloin totuutta. Totuus on Jumalan sana, että Jeesus on minut jo parantanut. Aamen. 2000 Aamen. Vuotta sitten. Nyt Aamen. Vain uskon kautta mä otin sen vastaan ja nyt se terveys vain niinku lisääntyy musta. Se niinku tulee se semmoinen uskon henki, että minut on jo parannettu. Joo. Silloin ei siihen kuulu mitään sairauden tuntemuksia. Joo, on meitä. Tämäkin voit lukea Jesaja 53 ja 5 jae, että häntä haavoitettiin meidän rikkoista tähden, runneltiin meidän pahattekoja tämmöinen. Rangaistus oli hänen päällä, että meillä rauhallisi hänen haavojensa kautta meidät on parannettu. Halleluja. Meidät on parannettu. Kiitos Jumala. Kiitos. Silloin se on parannettu. Amen. Joo, kiitos Jumala. Halleluja. Amen. Jumalan sana on totuus. Vihollisen puheet on valheita. Ne on valheita, ne on valheita. Joo, pelastukseen kuuluu myös parantuminen. Joo, kyllä. Niin, amen. Pelastukseen kuuluu parantuminen. Kyllä, joo. Näin se on. Kyllä. Amen. Tässä Osmo just laittaa, että ihmeet ja merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Joo, amen. Se on just se usko. Joo. Usko, mikä niinku usko, minkä Jeesus vaikuttaa. Vaikuttaa ja antaa, niin silloin ne justi ihmeet ja merkit seuraa. Joo, kiitos Jumala. Saakaa niitä vain lisääntyä. Uskon kautta ne lisääntyy. Uskon kautta ne lisääntyy. Joo, uskon kautta pelastutaan ja uskon kautta saadaan kaikkia mahtavia asioita Herralta. Joo, pyydetään Herralta uskon lahjoja. Joo. Ja uskon lahjaa. Jokainen teistä uskovat, niin pyytäkää Herralta. Uskon lahjaa ja käyttäkää sitä lahjaa ja parantakaa sairaat ja julistakaa evankeliumia. Taivasten valtakunta tullut lähelle. Jumala haluaa meitä viedä eteenpäin, että me ei ole aina pyytäjiä, me voi olla antajia. Antajia, kyllä. Joo, aamen. Kiitos Jumalaa. Kyllä. Sillä nyt on niin paljon sairaita ja syntisiä, että nyt tarvitaan paljon hengellisiä isiä ja äitiä, jotka opastaa ihmisiä elämäntielle ja parantaa sairaita. Jeesus lähetti täällä kaksittain nämä opetuslapset. Hän sanoi nämä 5 asiaa täällä Matteus 10. Että menkää ja sanokaa, taivasten valtakunta on tullut lähelle. Ja sitten hän sanoi, että missä kuljettekin, niin parantakaa sairaat, herättäkää kuolleet, puhdistakaa spitalisia, ajakaulusriivaajia, lahjaksi olette saaneet, lahjaksi antakaa. Siinä on toimintasuunnitelma. Joo. Ja resepti, mitä meidän pitää tehdä. Kyllä, kyllä. Missä kuljette? Julistakaa taivasten valtakunta tullut lähelle. Amen. Kiitos Jeesus. Sinun taivasten valtakunta on tullut lähelle, koska Jeesus asuu meissä. Mihin me menemme, me voimme viedä sen uskon ilmapiirin, rakkauden kosketuksen ja rakkauden ilmapiirin. Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus. Sinun lähelläsi. On hyvä olla, halleluja. Ja että ihmiset saa kokea synnin tunnon meidän lähellämme ja haluamme johdattaa ihmisiä uskon tiellä. Kiitos Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus. Sinä autat, Herra, jokaista uskovaa. Ja voitelet, Herra, tällä armolla Jeesuksen nimessä ja veressä.
siinä. Halleluja. Ylistetty Herran. Halleluja. Amen. Halleluja. Jeesuksen nimessä. Joo. Onko siellä vielä rukousaiheita? Joo. Joo. Joo, kyllä tää. Joo, kiitos tulee, Jeesus. Että, kiitos Jeesus rakas. Että tota... Että kiitos Herra, että siunat silmäteräs Israelia. Joo, Israelin puolesta. Israelin puolesta. Se on tärkeä rukoilla. Siellä on nyt vaikea koronatilanne ja siellä on köyhiä. Köyhiä paljon, niitä ihan ruokakin loppunut. Monita köyhintä. Joo, varmasti. Ja rahaongelmia. Isoja ongelmia. Ja ennen kaikkea hengellinen ongelma. Että nämä ortodoksijuutalaiset siellä vois pelastua ja tulla Jeesuksen tuntemukseen. Ja myöskin nämä arabijuutalaiset. Joo. Että he arabijuutalaiset tuodaan islamiin ja ortodoksijuutalaiset juutalaisuuden, mutta sitten messianin seurakunnat uskoo Jeesuksen. Joo, amen. Ja siellä on niinku tämmöistä monenlaista ristivetoa, niin Herra, me siunaamme koko juutalaiskansaa ja kansoja. Kun on vielä monien kansojen seassa on juutalaiset, niin kuin Suomessakin on 1500 juutalaista. Ja Venäjän alueella on monta miljoonaa juutalaista, ja myöskin Kiinassa ja Amerikassa ja Etiopiassa, Herra. Kiitos, että sinä kokoat nämä juutalaiset eri kansoista sinne Israeliin Jeesuksen nimessä. Lopun aikoja varten, profeetallisuus varten, tai Jumalan profeetiat toteutuu. Kiitos, että sinä haluat pelastaa juutalaisia, Herra. Kiitos, että siunaat näitä messianin seurakuntia. Annat heille yliluonnollisen voitelun ja pyhän hengen voiman. Voittaa niitä muita juutalaisia Israelissa Jeesukselle. Siunaa, Herra, ortodoksijuutalaisia, arabimuslimeja ja pelasta heitä, Herran nimessä. Anna voimallinen herätys Israeliin ja Israelin ympärillä olevien arabimaihin Herran nimessä. Niin kuin siellä onkin jo islamilaisessa maailmassa, mutta vielä voimallisemmin Herra. Kosketa heitä ja auta näitä köyhyydessä olevia israelaisia, jotka on siellä sairaana ja, Jeesus, ja ruokakin loppunut ja on monia vaikeuksia. Herra, auta voimallisella kädellä, että Israelin Herra Jumala elää ja auttaa näitä Herra. Jeesus, kosketa heitä voimalla korkeudesta Jeesuksen nimessä. Kiitos, että saamme siunata Israelin hallintoa ja pääministeriä. Anna sopu ja rauha sinne myöskin sinne hallintoon Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra. Sinä olet Israelin Jumala, joka valvot silmäteräsi. Herra, että se saa profeetalliset asiat toteutua voimallisesti ja rutosti Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Halleluja. Kiitos Jeesus. Rakas. Halleluja. Kiitos Jeesus. Herra, sanat Herra jokaisen ihmisen, joka siellä nyt katsoo ja on katsonut ja on rukoillut. Joo, Jeesus, rakas. Herra, ilmestyy Herra kirkkaudessa ja voimassa, Herra. Kiitos, Jeesus. Kiitos, että sä vapautat, Herra, kaikista semmoisista asioista, Herra, mitkä niinku estää, Herra, sinun nimesi tuntemisessa, Herra. Ja Herra, niinku olisi syntiä tai mitä tahansa, Herra, minkä kanssa jokainen kamppailee, Herra, niin puutu, Herra, niihin asioihin, Herra. Kiitos, Jeesus, että Herra, sanot kaikki synnit anteeksi, Herra. Ja Herra, niin kuin ei tarvi elää niin kuin missään häpeässä, Herra, sillä sä oot tullut ottaa häpeän pois. Halleluja. Kiitos, Jeesus, Herra. Kosketa, Herra. Vie, Herra, uskossa eteenpäin, Herra. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Jeesus, että sä nostat, Herra, armeijan, Herra. Sä nostat, Herra, armeijan tätä lopun aikaa varten. Sä nostat rukousarmeijan, halleluja. Sä nostat armeijan, joka lähtee liikkeelle, Herra, sinun nimessäsi, sinun voimassasi, halleluja. Kiitos, Jeesus, ihmeissä ja tunnusteoissa, halleluja, jotka sinä, Herra, teet, halleluja.
Kiitos Jeesus, Herra, että Herra, se joka niinku kokee kutsun Herra, niin hän saa niinku astua siihen kutsuun. Halleluja. Kiitos Jeesus. Halleluja. Mä koen, että siellä on niinku joku, joka on niinku Herra on kutsunut, mutta on ollut liian arka niin kuin menemään sitä Herran kutsua kohti, halleluja. Niin tiedätkö, niin kuin, on vaan niin kuin luja ja rohkea ja etsi Herraa, etsi hänen kasvojaan, halleluja. Niin Herra niin kuin todella niin kuin siirtää sut niin kuin, ja sä pääset astumaan sille paikalle, mihin Herra on sut mitä Herralla on sulle varattuna, halleluja. Jeesuksen nimessä, halleluja. Halleluja. Niin kuin väistykööt se niin kuin pelko ja se armuus Jeesuksen nimessä. Ja se mitättömyyden tunne väistykööt Jeesuksen nimessä, halleluja. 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 Jeesuksen nimessä, halleluja. Ja täällä on sana sulle, että sä saat nousta Herran vuorelle. Kuka saa nousta Herran vuorelle ja seisoo hänen pyhässä paikassaan? Se, jolla on viattomat kädet ja puhdas sydän, joka ei tavoittele turhuutta eikä vannu väärin. Hän saa siunauksen Herralta, vanhurskauden Jumalalta, pelastajaltaan. Halleluja. Tämä on se suku, joka etsii häntä, joka etsii Jumalan kasvoja, Jaakobin Jumala. Halleluja. Viattomat kädet ja puhdas sydän, eikä tavoittele turhuutta. Joo. Ja sitten Herra sanoo tällä, että tulkaa minun luokseni. Jeesus sanoi, minun luokseni kaikki te, jotka teette raskasta työtä, kannatte taakkoja, niin minä annan teille levon. Ottakaa minun ikeni päälle ja oppikaa minusta, sillä minä olen sävyisen ja nöyrä sydämeltä. Niin te löydätte levon sielullenne, sillä minun ikeni on sopiva ja minun kuormani on kevyt. Amen. Halleluja. Kun Herra antaa tehtävän tai asian, niin hän ei näänytä meitä. Hänen kuormansa on kevyt ja sopiva meille. Amen. Kiitos Jumalalle. Halleluja. Jeesuksen nimessä veressä. Halleluja. Joo, olkaa siunattu. Olkaa siunattu ja lauletaan tässä laulu ylistettävä. Joo. Herraa. Ja... Rukoilla tämä laulu. Joo. Nyt tämä on niin kuin tämmöinen, se koskettaa sydämiä tämä. Sama voima on Herran, sama kuin ennen. Kun Jeesus vaelsi täällä 2000 vuotta sitten, hän paransi sairaita ja hän sanoi, että minä lähetän pyhän hengen, että saatte tehdä samoja tekoja, mitä minä tein täällä maan päällä. Jeesuksen nimessä veressä. Kiitos. Mene aamullista. Jaha, no niin, se malli löytyy. Nyt se malli löytyy. Sama voima on Herra. Sana Herra.
Jeesus kohtasi tiellä. Katsokaa Jeesuksen. Hänestä virtaa voima sinun elämäsi. Amen. Yksi kosketus vain, sairas parane. Ja sielu eheyty. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Joo. Jatketaanko viikon päästä? Jatketaan viikon päästä. Maanantaina kello 18. Joo. Joo. Siunausta. Tervetuloa kuulla.